No niin, siinä tuli ajettua tämän ruska nopeusennätys. Ihana mäki tuo, mikä laskee tuohon lähelle Metsäkylän kauppaa. Olisi ollut kiva, kun se Metsäkylän kauppa olisi ollut tänään auki vähän pitempään kuin 2 tuntia. Se sunnuntaisin auki kello 12-14. Vähän pelottaa, että onko mun tarpeeksi ruokaa, kun tästä pääset Paratemmällä Rovaniemelle. Mulla on vielä 300 kilsaa. Oho. Mä voin ostaa vähän enemmän. Aika paljon patukoita, mutta yhdet kermaperunat ja 2 vähän isompaa sämpylää. Vähän suklaata. Ei sillä nyt ihan mahdottomia ajeta. No niin järkeväähän olisi jatkaa tästä myötätuuleen. Hyvää myötäiseen. Tää tietä 800 suoraan tonne Taivalkoskelle ja käy kaupassa tai vaikka pizzalla. Mutta se nyt ei tunnetustikaan ehkä aina ole se mun juttu. Käännytäänpä tänne. Jos tästä vaikka joku pisteenvahtaja innostus vähän se. Olkaa hyvät vaan, jos näin pääsee käymään. Ainakin toistaiseksi aivan hyvässä kunnossa. Mutta täällä on muutama mäki ja yksi iso kysymysmerkki. Sitä odotellessa. Markus Kajo puhuu aikoinaan termodynamiikan laeista. Ja mulla on sitä nyt vähän aikaa ajeltua, niin ehdottaa sinne yksi lisäys. Tässä se tulee. Oletteko valmiita? No siis, soratiellä ajaessa toinen ura on aina parempi. Niin kuin näette tässäkin, tuo on ihan helkki. Vaihdetaan tänne. Mutta heti kun sinä vaihdat sen tänne, niin tuo toinen ura on parempi. Vaihtoehtoisesti tämän lain voi kirjoittaa niin, että sinun ajourasi on aina se huonoin. Tämä pätee myös tapauksissa, missä ajouria on 3 tai enemmän. Ei muuta tähän hätää. Vaihdetaan tuonne. Eikä. Ja vielä lisäyksenä, että jos ette ole kuunnelleet Markus Kajon ajatuksia termodynamiikan laeista ja hänen havaintojaan niistä, niin Yle Areenasta löytyy ajatusten 1 000 000 laatikkoja termodynamiikan lait. Onpa siinä taas kiinuttaminen. Nyt on alamäki muuten. Oi. Joo, ei uskalla kuvata. Mikä alamäki. Tuossa mentiin äsken pitkän matkaa, niin 62 kilsaa tunnissa semmoista pikkusen verensyömää rytyytystä. Pakko pitää munkkitikulla tänne pyörähtää ja alamäki ei vaan ota loppuakseen. No tuo vielä taitaa olla joku ylämäki apua. Nytkin on vauhtia 47, mutta se 62 oli jo melko hurjaa, niin kuvattavaksi yhden jälkeen apua. Toivottavasti ei kostaa. Apua 50. Sinne tultiin tosiaan 100 metriä alaspäin. Ja nyt täällä on mielenkiintoinen liikennemerkki. Hiljainen vauhtia. Mä menen vaan 25. No okei, vähän hiljattaa kun on alaspäin. Kuten hiljattaminen tarkoittaa vissiin vauhdin hidastamista. Katsotaanpas. Sitten täällä on eessä Iijoki. Ja katsotaanpa kummalla puolella. Ole täällä, please. Yes. Yksityistie, oma toimilossi, kulku omalla vastuulla. Pitkästä aikaa täällä. Tuossa on aika kiva kynnys tällä hetkellä. Niin. Otetaanpa vähän varovaisemmin. Noin. Ai että. On täällä nättiä. Tänne on saatu ihan uusi käyttöohjekin. Mä mietin jo, että jos se ei olisi ollut täällä, että mä olisin mennyt tosta vaan niin veneellä yli, kun tuossa on tommonen veivi. Tommonen veivi, millä voit hakea tuon veneen tuolta ja sitten soutaa yli. Ja nyt kun meillä kerran on lossi tässä, niin mennään täällä vaikka ottaa aurinkoa ja kuivattaa vaikka kenkiä. Voit vähän lähteä ideestäänkin tästä. Voidaan
Sille vähän vauhtia. Näin, sitten vois mennä kyytiinkin. Näin. Ja sitten meillä on täällä metalliset kapulat. Ja aletaanpa. Mennään se nyt niinku näin päin. Tuotaan tänne päin. Näin. Tätä on niin paljon helpompi kuin se Lainion Lassi. Tää on tämmönen hyvä akillesjännetesti kanssa. Tunkee täällä vattia pohkeeseen. Tekee tappaa tässä kepsin mukaan. Tulisi hieno kepsin jälki, koska tässähän liikutaan kuitenkin. Lihasvoimalla ees takaisin, pistetään se taskuun tästä. Äkkiä nyt Lossi pysähy keskelle Iijokia. Varokaa vaijeria. No, otapa kiinni siitä. Vähän lisää voimaa taas. Mielenkiintoinen varmaan tulee sitä kepsin jäljestä. Se on vaan vähän ees takaisin. Miksi näin vaikea asento? No sen takia, koska mä kuvaan. Tää on vähän yksipuolesta tää homma, se lähtee. Kohta. Jarrutella. Meniskö? Ei se mene vielä. Tarkoitellaan tälleen. Jarru vastaan. Paremmin kuin kuinka sä törmät. Vielä vähän. Sitten vetää nämä. Näillä kiinni. Klonk. Siihen. Ympäri. Samaa toiselle puolelle. No se loppu vähän tänne lihaksi. Olisiko vielä? No ei se mene. Se on vasta siinä. Ei. Osaan olla vähän tuonnepano. Otetaan nyt tosta vielä kuvaa noista ohjeista, kun mä näitä ohjeita en edes nähnytkään. No. Hyvä. Jatketaan. Pääsee kiipiä. Eipä se kivaa. Hän vaihtelee tähän touhuun. Kepsipä taas päälle. Näkyykö tossa ees mitään? On siinä vähän mutkaa. Ja jatketaan. Ja tämmöset tulee ihana fiilis. Katsokaa nyt kuinka kaunis iltapäiväkin on. Se on Iijoki. Tämähän on tunteiden vuoristorattaa. Ja pääkopaastahan tää on kiinni. Totta kai niin kuin kaiken muunkin pitää pelata.